Nyt joululaulut käy ku yössä maan, ja kynttilät ne loistaa valoaan. On aika rakkauden, se täyttää jokaisen, oi jospa aina joulun aika ois. Taas rukouksen ihmisille käy, on läsnä Herra vaikein häntä näy. On aika onnellinen, nä toisen ihmisen, oi jospa aina joulun aika ois. Voi joulun elää joka päivä vaan, ja parhaat vuodet tulet tuntemaan. Jos vain joulun Herra saa sydämessäs asustaa, niin silloin joulu luonas aina on. Voi huominen jo tuska tuoda taas, luota tämän päivän sanomaan. Ja silloin salaisuus, jos sulle kirkastuu, on joulun Herra läsnä ainiaan. Voi joulun elää joka päivä vaan, ja parhaat vuodet tulet tuntemaan. Jos vain joulun Herra saa sydämessäs asustaa, niin silloin joulu luonas aina soilemaan. Viestiä tuovat taivaan.
a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy No niin, joulun rauhaa teille kaikille tänä aamuna. Nyt on joulukuun 25. päivä vuonna 2022. Ja minä istun tässä studiossa minun apulaispastorin kanssa, Jarkko Ketolan kanssa. Ja Jarkko on Suomesta kotoisin, sillä hän edustaa Suomea, kun sillä on tuommoinen Suomen kaulaliina päällä ja tuo taitaa ollakin Suomen pallojoukkojen liina. Kerropas, mitä se on? Joo, piti tässä kato vähän edustaa Suomea näin suomalaisena. Ja tää on Suomen maajoukkojen fani kaulahuivi. Ja nyt kun on ollut MM-kisat, niin piti vähän pistää pientä jalkapallomaistiaista tähän samalla. Joo. Nythän tulee nuorten maailmanmestaruus jääkiekko-ottelut täällä Kanadassa Halifaxissa todennäköisesti alkaa, niin Jarkkohan voi sempittää sitten vaikka suomalaisia poikia kiekkomatsissakin tuon kaulaliinan kautta. Joo, ehdottomasti. Suomea tuetaan no aina. Niin. No Jarkko, sähän oot nuorena poikana kasvanut ja syntynyt Suomessa ja sä oot syntynyt pastorin perheeseen. Ja minkälaista oli sinun lapsuuden joulut Suomessa, kun sä olit pikkunen? Joo, hyvin semmoinen tyypillinen aika normaali sinänsä, että meillä oli perinteet, jouluperinteet oli sillä tavalla, että aina jouluaattona esimerkiksi kun tuli, niin sitähän tietenkin odotettiin paljon ja kaikenlaisia muistoja, että siellä tonttuja saattoi tulla kolkuttelemaan ikkunaan ja kuka, oliko se tonttu vai mikä siellä oli? Ja joo. Sitten se olikin mun isosisko siellä. Enhän mä sinne silloin varmasti tajunnutkaan, että se oli mun isosisko. Että tämmöisiä hauskoja juttuja. Ja olihan se aina semmoinen erityinen aika, mitä aina odotettiin pienenä. Oliko teillä tyypillinen joulusauna sitten aattopäivänä tai iltapäivänä, ennen kuin sitten nautittiin jouluateriaa ja niin edelleen? Juuri näin. Sauna oli siinä kello 2-3 maissa ja sitten saunottiin rauhassa ja mentiin vähän lumihankeenkin pyörimään ja isän kanssa ja takaisin saunaan ja nautittiin ja sitten sen jälkeen oli sitten jouluateria ja sieltähän äiti siellä touhuskeittiössä, kun me isän kanssa saunottiin ja laittoi kaikki jouluateriat kohilleen ja sinne tuli aina hyvät hajut tuli sinne alakertaan aina ja oli kaikki porkkanalaatikot ja lantulaatikot ja kinkut ja kalkkunat ja riisipuurot ja kiisselit ja kiisseli, kyllä. Kuuluko siihen rosolia ja joo.
Joo, sekin oli. Ja mikä oli niinku sun lempilaatikko, mitä sä nautit sitten nuorena? Mä tykkäsin perunalaatikosta ja sitten se on aina semmoinen meidän Ketolan suvun semmoinen juttu oli, kun vaari teki aina omat kinkut ja sitten se aina antoi jokaiselle sitten jokaisten lapsen perheelle sitten antoi kinkut. Eli vaari paistoi ne etukäteen ja sillä oli semmoinen spesiaali resepti ja ei se sitä Se oli salaisuus. Se oli salaisuus, että se oli semmoinen vaari erityisjuttu, jonka se aina halusi tehdä koko suvulle. Joo, se just. Paistoi useamman kinku aina ja se oli aina semmoinen kunnia-asia vaarille ja kyllä oli muuten hyvä. Oli varmaan. Muuten hyvä. Joo. No kuuluko siihen sitten että perinnäinen suomalainen väkevä sinappi tai? Kyllä, Turun sinappi. Turun sinappi joo, siihen joo, päälle, joo. Kyllä. Ja sitten kun riisipuurossa vielä manteli, että sen piti etsiä sieltä esiin vai? Joo, meillä oli sitäkin saattoi olla silloin tällöin. Joo. Ja sitten kun jouluaaton iltaa vietettiin, niin siihen varmaan kuului perinteisesti jouluevankeliumin lukeminen. Oliko se aterian jälkeen, ennen kuin lahjat avattiin vai missä vaiheessa se tapahtui? Joo, se välillä vaihteli, että oli aterian aikana tai sitten syötiin ateriaa ja saatettiin lukea sitten mennä olohuoneen puolelle ja perheen kanssa ja sitten lukee jouluevankeliumi siellä. Ja sitten aina vaiheltiin joku sisaruksista luki ja välillä isä tai äiti ja näin poispäin. No vaikka Elsa ja minä olemme viettäneet suurin osa meidän elämästämme Kanadassa, niin meillä on silti perinteiset suomalaiset joulut. Ihan samanlaiset kuin sinä just kerrot ja sitten meidän pojat osaa lukea suomea ja puhuvat suomea jonkun verran, niin sitten mä aina laiton joko Nikolaksen tai Jordanin lukemaan jouluevankeliumia ja sitten kun tuli seuraava vuosi, niin pojat aina kinasivat, että ei kun minä luin viime kerralla, nyt se on sun vuoro. just. ja sitten taas päinvastoin toinen, että ei kun minä luin ja että sun pitää lukea. Mä sanoin, että no sit mun piti niin kuin tuoda vähän niin kuin erotuomariksi siihen ja sanoa, että no sinä luet nyt tänä vuonna. Ja niin se meni meidänkin joulu, että pojat luki jouluevankeliumia. Joo. Oliko sun siskojen kanssa koskaan tämmöistä pientä kissa-hiirileikkiä, että Jarkko, se on nyt sun vuoro tai? No ei pahempaa, mutta kyllä se aina oli vähän semmoinen, että no kuka nyt lukee, että niin sitten se saattoi, että no lue nyt sä Laura, että lue vaan. Just. Ja kun ei oikein osattu päättää, niin isä varmaan puuttui sitten asiasta, että no sinä luet. Joo, sitten jos ei osattu päättää, niin kyllä, juuri näin. No me kun ollaan näiden jouluevankeliumin puitteissa, niin sehän oli, Jeesuksen syntymä oli ennustettu jo 700 vuotta aikaisemmin profetta Jesajan kautta. Se on pitkä aika, 700 vuotta. Ajattele, Jarkko, kun ihmiset siihen aikaan, ne odotti vapahtajaa, ne odotti lunastajaa, sitä lupausta, mitä heillä oli annettu, niin oletko sä koskaan ajatellut, minkälaisia tunteita heillä saattoi olla paimenilla ja tietäjillä ja sen ajan kansalaisilla, että kun 700 vuotta on odotettu ja sitten se odotettu päivä tuli? Niin, ajattele. Kyllä se niinku ihmetyttää, että ja sitten kun Kristus kasvoi ja oli opetuslapset Pietari ja Tuomas ja Filippus ja kaikki nämä veljet, niin kyllä se mietityttää, että ajattelee, että tämä sukupolvi sai nähdä Kristuksen, Messiaan, kasvoista kasvoihin. Että ajattelee, että Pietarinkin veli tuli Pietarin luo ja sanoi, että mä oon nähnyt Kristuksen, että hän on siellä. Niin. Että tuu katsomaan, että nyt hän on vihdoin tullut, niin ei sitä voi niin kuin sanoin kuvailla, minkälaista se on voinut olla. Niin. Ehkä se ei ole varmaan niin suuri tapahtuma, mutta kun perheessä syntyy lapsi ja sitä odotetaan ja tiedetään, että nyt se päivä on tulossa ja kun se vauva sitten syntyy, niin kaikkihan haluaa nähdä sen vauvan. Tulee sukulaiset, sedät ja tädit, tulee siskot ja veljet ja serkut ja kaikkihan haluaa nähdä sen pikkupallero. Mutta kun puhutaan Jeesuksesta ja Messian maahan tulosta, niin 700 vuotta on pitkä aika odottaa ja sitten sen lupauksen täyttyminen tapahtuu. Ja Jesajassa kirjan 9. luvussa lukee näin, että sillä lapsi on syntynyt meille, poika on annettu meille, hän kantaa valtaa harteillaan. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iänkaikkinen isä, rauhan ruhtinas,
suuri on hänen valtansa ja rauha on loputon. Niin kun tätä ajattelee, niin se, mitä he olivat odottaneet satoja vuosia, sitten kun se tapahtui, niin se saattoi olla aika riemullinen aika ja hetki heille. Niin, ajatella. Ja sitten se aina niin kuin mietityttää sitä, että joku päivä, kun hän vihdoin tuli siihen tiettyyn sukupolveen, niin samalla tavalla, mutta ei samalla tavalla, nimenomaan eri tavalla, mutta Kristus tulee jälleen uudestaan toisen kerran kuninkaana ja kuninkainen kuninkaana. Ja meillähän se on se meidän toivo ja meidän lohdutus. Joo. Meille. Ja että ajatella, että Jeesus jonakin päivänä tulee sinne Öljymäelle. Mä oon ollut siellä Öljymäellä. Niin. Sinne Jerusalemiin. Hän tulee fyysisesti. Niin. Kaikkien nähden. Ajattele. Joo. Se on jotain ihmeellistä, että niin kuin ne ootti, että Jeesus tulee ensimmäisen kerran, niin samalla tavalla me saadaan odottaa, että kerran Jeesus tulee takaisin kuninkainen kuninkaana ja me saamme nähdä hänet. Niin. Se tulee tapahtumaan. Niin ja me, jotka olemme uskovaisia ja kristittyjä, niin sehän on suuri merkitys meille, että joo, me, jotka vielä elossa saatamme olla sinä hetkenä. Niinpä. Mutta tähän Jeesuksen tulemiseen liittyy niin paljon muutakin. Hän on luvannut antaa meille synnit anteeksi. Niin. Hän on luvannut antaa meille iankaikkisen elämän. Joo. Että jotkut, jotka saattavat olla jo varttuneita vuosissa, he ehkä eivät näe sen Jeesuksen Öljymäen tulemista ja sitä tapahtumaa, mutta he näkevät Jeesuksen kasvoista kasvoin ennen sitä. Kyllä. Koska joo, heillä on kirkas tulevaisuus, heillä on iankaikkinen elämä luvattu. Joo, joo. Ja se on se meidän uskon päämäärä, sielujen pelastus, niin kuin sanotaan Raamatussa, että se on se meidän toivo, että sinne, siellä meidän katse saa olla, että kerran jonain päivänä niin me saadaan kaikki nähdä Jeesus kasvoista kasvoihin ja sitten me muutumme niin hänen kaltaisekseen. Joo, juuri. Ja evankeliumin Luukkaan mukaan toisessa luvussa 8. jakeesta eteenpäin se Jeesuksen syntymän tapahtuma, siellä kerrotaan näin. Sillä seuduilla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtä äkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli. Ajattele se, kun pysäytään siihenkin. Jumala on semmoinen yhtäkkiä Jumala. Hän saattaa yhtäkkiä ilmaantua näyttämölle, kun sinä et edes osaa odottaa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus Herra, tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelien ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen. Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisille, joita hän rakastaa. Hän on tullut rauhan ruhtinaana. Ja hän tuo rauhaa tähän maailmaan. Se ei saata näyttää tällä hetkellä, että rauha vallitsee tässä ajassa ja hetkessä poliittisesti, moraalisesti, sosiaalisesti, taloudellisesti. Asiat ovat aivan mullin mallin. Mutta kaiken tämän keskellä Jumala on luvannut antaa rauhan. Kaiken tämän keskellä sinä, rakas katsoja, netin ääressä siellä kotona, omassa turvapaikassasi, ehkä sinulta puuttuu tämä rauha. Ehkä sinä olet ahdistettu, olet peloissaan, että mitä minulle käy tämän pahan maailman ajan aikana. Mutta minä voin vakuuttaa sinulle ja Jarkko voi vakuuttaa Jumalan sanan kautta, että hän on rauhan ruhtinas. Kaiken tämän myllerryksen keskellä Jumala silti voi asua sinun sydämessäsi ja antaa sinulle yli ymmärryksen käyvän rauhan. Että tämä evankeliumin sanoma sisältää niin paljon, mutta miten me päästään, Jarkko, siihen, että ihminen voi omaksua rauhan sydämeensä? Joo, niin ajattele, se on niin,
yksinkertaista. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta. Niin. Että se on juuri tämä ilosanoma, Kristus Jeesus. Ja me emme voi mitään tehdä, vaan se on uskon kautta, yksin armosta, yksin uskosta. Me saamme vastaanottaa Jeesuksen työn meidän edestämme, että Jeesus on kantanut, ajattele, kantanut kaikki syntimme ristin puulla. Hän otti kaikki meidän syntimme hänen omaan ruumiiseensa ja hautasi ne. Ja hän kuoli meidän puolestamme ja sitten hän nousi ylös kuolleista. Niin. Ja eikös Raamattu sano, että sydämen uskolla ja suun sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Kyllä. Mutta monesti me yritämme mutkistaa sen evankeliumin sanoman, mutta se on hyvin yksinkertainen. Kyllä. Sinä rakas kuulija, joka olet netin ääressä ja television ääressä joulukuun 25. päivä tänä aamuna ja katsot, niin sinun ei tarvitse muuta kuin uskoa, että sydämessäsi, että Jeesus on tullut vapahtajaksi ja lunastajaksi, juuri sinun lunastajaksi. Ja hän haluaa antaa sinulle syvän rauhan, mutta sen lisäksi hän haluaa pelastaa sinun sielusi kadotuksesta ja antaa sinulle iankaikkisen elämän toivon. Tämä on se suuri ilmoitus, mitä enkelit ilmoittivat paimenille, että minä ilmoitan teille suuren ilon, että evankeliumiin kuuluu se, että meidän tulee uskoa ja vastaanottaa. Sinä saatat tänä aamuna tai eilen illalla olet aukassut joulupaketteja. Joku on antanut joululahjan sinulle. Sinulla on vaihtoehto hyväksyä se lahja tai hyljätä se. Samoin Jeesuksen suhteen. Sinulla on valinta omalla kohdallasi. Sinä voit joko vastaanottaa Jeesuksen sydämeesi tai sinä voit hyljätä ja sanoa, että minä en usko. Joo. Mutta minä ehdottaisin ja yllyttäisin, että ota Raamattu esiin. Ehkä sinä olet lukenut Raamattua pitkään aikaan ja ehkä se on vähän pölystynyt. Ota se Raamattu esiin ja puhalla se pöly pois siitä Raamatusta ja avaa Raamatun sivut ja mene Jesajan 9. lukuun ja 7. lukuun ja Luukkaan evankeliumin 2. lukuun ja lue tämä joulusanoma ja mitä se todella sisältää. Ja kun sä luet sen, niin sinä tulet huomaamaan, minkä takia Jeesus tuli maailmaan. Hänhän tuli tuomaan rauhaa, hänet tuli tuomaan hallitsemaan. Eräänä päivänä hän palaa takaisin, niin kuin Jarkko sanoi, ja hän astuu jalkansa öljymäelle, mutta sitten hän asettaa aivan uuden taivaan ja uuden maan paikoilleen. Ja sinä et halua ajautua tämän asian ohi. Mä kehoittaisin, että sinä tänä aamuna, rakas kuulija, katsoja, ottaisit aikaa tänä jouluna kaikkien kiiren ja touhun keskellä ja viettäisit jonkun aikaa palatakseen takaisin sitä, lukeakseen niitä kertomuksia, mitä Raamatusta löytyy ja mitä Jeesuksesta puhutaan, koska hän on tullut rauhan ruhtinana. Joo. Hän todella on rauhan ruhtinas. Joo. Ja hän antaa rauhan. Joo, hän antaa kaiken keskellä, niin kuin mainitsin aikaisemmin, että sinä saatat katsoa uutisia, katsot, että poliittinen tilanne, taloudellinen tilanne, maailman tilanne, on mullin malli, mutta kaiken sen siitä huolimatta, jos sinä otat Jeesuksen omakohtaisena pelastajana vastaan ja uskot häneen, sä voit elää rauha sisimmässäsi kaiken sen myllerryksen keskellä. Kyllä. Eikö täällä ole ihana asia, Jarkko? Kyllä, juuri näin. Joo. Joo. Me tässä lopussa me haluamme rukoilla ja mä pyydän, että Jarkko rukoilee ja sinä siellä kotona voit ristitä käteesi tai painaa pääsi ja ryhtyä rukoukseen, kun Jarkko rukoilee. Ja sitten me jatkamme vielä vähän hetken. Joo. Jeesus tuli todella lahjana sinulle ja minulle. Ja nyt sinulla on taas, jos et tunne Jeesusta, niin, ja jos ei sinulla ole sitä syvää rauhaa sinun sydämessäsi, tai jos ei sinulla ole pelastusvarmuutta, niin tänä jouluna saat ottaa sen vastaan. Ja voit yksinkertaisesti rukoilla näin ja sanoa, että Jeesus,
tunnustan syntini sinulle. Joo. Tunnustan, että olen syntinen ja tarvitsen sinua. Joo. Jeesus, uskon, että kuolit syntini tähden ristin puulla. Uskon, että heräisit kuolleista kolmantena päivänä. Joo. Ja nousit ylös ja elät. Joo. Ja jos näin rukoilet ja sanot vielä, että Jeesus, tule sydämeeni, haluan antaa elämäni sinulle ja seurata sinua. Jos tällä tavalla sanot ja rukoilet, niin todella Jeesus tulee asumaan sydämeesi ja saat ikuisen elämän lahjaksi. Joo, amen. Joo, rukoillaan vielä siellä katsojen puolesta. Isä, kiitos jokaisesta siellä TV:n ja netin äärellä. Isä, siunaa jokaisen joulua, Isä. Ja kiitos, että me oikein, Isä, kiitämme, että toit Jeesuksen rauhan, annoit rauhan hänen kauttaan. Ja hän todella saa olla tänäkin jouluna meidän rauhan ruhtinas. Joo. Joten Isä, me kiitämme tänä jouluna sinun läsnäolostasi. Ja semmoisesta rauhasta, kiitos Isä, oikein saamme julistaa mielen rauhaa, sydämen rauhaa, Jeesuksen nimessä ja hänen veressä jokaisen ylle, Jeesuksen nimessä. Amen. Joo, amen, amen. No kiitos Jarkko, että olit täällä studiossa mun kanssa ja haluamme Jarkon ja oman puolestani ja vaimoni puolesta toivottaa teille hyvin voittorikasta uutta vuotta, mutta myöskin joulurauhaa. Ja ota aikaa tänä jouluna ja vietä se omaisten kanssa ja nauti, että saat viettää jälleen toisen joulun perheen puitteissa ystävien kanssa. Ja Jarkon ja minun puolesta toivotamme teille kaikkea parasta ja hyvää joulua. Ja Jarkko, sä varmaan haluat vielä lähettää terveisiä jopa Suomeen sun isälle ja äitille. Joo, just olikin mielessä, että oikein erityiset jouluterveiset täältä sinne koti Suomeen isälle ja äitille ja koko perheelle. Joo. Jarkko kanssa me olemme viettäneet vuoden tehden yhdessä evankeliumin työtä. Jarkko on ollut apulaisena mulle ja todella hyvä apulainen. Ja eka kerran, kun mä tapasin Jarkon netin kautta, niin mä huomasin, että tämän kaverin kanssa mulla synkkaa. Ja niin on käynyt, eikö se ole, Jarkko? Juuri näin, joo. Kyllä. Ja niin terveisiä sinne Suomeen, jos katsot Espanjasta, katsot Yhdysvalloista, Itä-Kanadasta, Länsi-Kanadasta, niin siunasta teille kaikille, kunnes jälleen tapaamme uutena vuotena meidän tavallisissa kokouksissa. Englanninkielinen kokous kello 10.30 aamupäivällä ja sitten suomalainen tilaisuus kello 2 iltapäivällä säännöllisesti. Jumala teitä siunatkoon ja me jäämme tänne studioon Jarkon kanssa nauttimaan vähän omenasiideriä ja piparia. Ja kunnes näemme toisen kerran, niin siunausta teille kaikille. Waking up on Christmas Day. Wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day.